Kiitos Jana ja kiitos myöskin Lahdelle ja Kuntaliitolle. On mukava päästä jatkaa vähän samasta aiheesta ja koska puheenvuoroni liittyy tähän kuntien palvelurakennemalliin. Aiheena siis siirtokelpoisten puukoulujen hankinta on kauaskantoinen sijoitus ja esimerkkinä käytän Järvenpäätä. Muutama sana yrityksestä, mikä tuossa historia ja maisemakuva tuossa vähän näyttääkin. Teijo-talot perustettiin vuonna 2000 Teijon Ruukkikylään. Teijon Ruukkikylähän on tunnettu luonnostaan, historiastaan ja erinomaisista artisaanioluista. Teijo-talot valmisti toimintansa alussa siirtokelpoisia pientaloja, mummonmökkejä ja kasvoi nopeasti koko valtakunnan kattavaksi tehdasketjuksi. Jaha, katsotaan miten tuottaja saa tästä videot liikkeelle. Noin. Vuonna 2018 päätimme keskittää toimintamme julkiseen palvelurakentamiseen ja yritysten toimitilarakentamiseen ja jätimme kokonaan kuluttajalle suunnattujen valmistalopakettien rakentamisen pois. Eli juuri tämänhetkiset rakentamisen ja asuntorakentamisen ongelmat ei meitä suoranaisesti koske, vaikka toki tietysti Suomen taloustilanne vaikuttaa meihin kaikkiin. Kesäkuussa 2021 jatkoimme ja otimme mukaan tähän meidän konseptiin myöskin hoivatilarakentamisen ja sen jälkeen ollaankin aika monta hoivarakennusta ympäri Suomea rakennettu. Viime joulukuussa toteutetun yrityskaupan myötä meistä on tullut Onvest Oyn 100% omistama tytäryhtiö. Onvestin tavoitteena on kehittää suomalaista teollista liiketoimintaa, kiinteistöliiketoimintaa ja sijoitustoiminnan kautta muuta yritystoimintaa. Teijo-talot on keskeinen osa Onvestin vastuullisen puurakentamisen strategiaa. Kuluvan vuoden lopulla päättyvän 18 kuukauden tilikauden liikevaihtomme on 30 miljoonaa euroa. Meillä on 3 tehtaallamme Salossa, Hämeenlinnassa ja Halsualla yhteensä noin 35 omaa ammattilaista ja työllistämme suuren joukon kumppaneita, alihankkijoita, asiantuntijoita arvoketjun eri alueilla. Teijo-talot on ollut vastuullisen puurakentamisen edelläkävijä jo perustamisestaan saakka. Kaikki lähti oikeastaan perustajan esittämästä kysymyksestä, miksi rakentaa huonoissa olosuhteissa sään armoilla, kun voisi rakentaa kuivissa sisätiloissa. Olemme siis tuoneet rakentamisen prosessista isomman osan tuonne katon alle säältä suojaan. Tämä etuja on muun muassa, että työmaavaihe on lyhyt ja kontrolloitu ja tällä meidän tehdastuotannollamme on ympäristöministeriön kriteerien mukainen FC-varmennustodistussertifiointi. Edelläkävijyydestä kertoo myöskin se, että olemme rakentaneet Suomen ensimmäisen pohjoismaisella ympäristömerkillä eli Joutsenmerkillä sertifioidun päiväkodin. Nyt näitä sertifioituja kohteita on 5 ja parhaillaan 6 on rakenteilla. Kutistamme rakentamisen hiilijalanjälkeä ja pyrimme maksimoimaan positiivista hiilikädenjälkeä. Rakennuksen siirtokelpoisuus ja muuntojoustavuus on todellinen ekoteko. Esimerkiksi opetus, hoiva tai sosiaalirakennuksen siirtäminen sinne, missä käyttäjät ovat, kuluttaa vain murto-osan luonnonvaroja verrattuna siihen, että rakennettaisiin aina uusi betoninen pytinki. Näin ollen katsommekin olevamme maailmalle paras modulirakentaja. Sitten tuon otsikon mukaisen asiaan. Ensiksi kerron, että siirtokelpoisten puukoulujen hankinta on kauaskantoinen ratkaisu. Väitän, että lyhytaikaisiin väistötiloihin palaa aikaa sekä rahaa. Ja kysyn, että miksi hankkisitte tilat vain väliaikaisesti. Sisäilmaongelmien tai lisätarpeiden vuoksi kunnissa ja yrityksissä tarvitaan usein nopeita ratkaisuja. Monesti ensimmäisenä tulee mieleen tämmöinen lyhytaikainen väistötila, väistöelementtien hankkiminen korjattavan tai korvattavan rakennuksen pihapiiriin. En missään nimessä moiti tai pyri vähättelemään tilapäisten väistömodulien toimittajia.
sillä ne ovat tänä päivänä hyviä ja nopeasti pystytettäviä. Mutta suuntaankin sanani nimenomaan tilaajaorganisaatioille. Väistötiloissa saattaakin nimittäin vierähtää useampi vuosi. Väistötilojen vuokriin, oppilaiden kuljetuksiin, edestakaisin muuttoihin palaa rahaa. Usein väistötilat myös kaventavat kiinteistön normaalia toimintaa, kun urheilukenttä, leikkikenttä tai liikennealue menetään väistötilan jalkoihin. Teijotaloilla hankesuunnittelun lähtökohtana on muuntojoustavuus ja pedagoginen toimivuus ja kustannuksia säästävä elinkaariajattelu rakentamisen ja tilojen ylläpidossa. Seuraavaksi esimerkinomainen vertailu tilapäisesti vuokrattavien kustannuksista verrattuna pysyvän rakennustavan moduulitoimitukseen. Varsin tyypillinen 5+5 vuoden vuokra-ajalla 1200 neliöinen päiväkoti, joka on noin 120 lapselle ja kuukausi vuokraa neliötä kohden noin 30 €, niin siitä koko vuokra-ajalla tulee semmoinen 4,5 miljoonan euron vuokrapotti. Ja vertailun vuoksi esimerkiksi meillä Teijotalojen toimittamat kohteet, samanmoiset kohteet, avaimet käteen investointina. Kustannus on siinä 4 miljoonan euron molemmin puolin ja me tarjoamme heti vähintään 50 vuoden käyttöiän. Tyypillisesti tämmöinen hanke toteutetaan alle vuodessa ja sitten ne tontilla tapahtuvat työvaiheet voidaan sijoittaa esimerkiksi koulun kesäloman aikaan, jolloin useinkaan ei tilapäistä väistötilaa tarvita ollenkaan. Suosittelemme siis julkishallintoa ja yrityksiä mahdollisimman tarkkaan välttämään tarpeettomia väliaikaisia kompromissiratkaisuja. Hankkimaan uudet toimivat ja terveet tilat, joita voidaan modulaarisesti muuntaa tai jopa siirtää. Siirtokelpoiset rakennukset voidaan myös nähdä täydentävänä ja muuntojoustavana osana pysyvässä kiinteistökannassa. Tätä viitekehystä edustaa Teijotalojen aurinkokuntakonsepti, jossa kiinteän keskusyksikön, mikä voi siis olla vaikka keittiötä, teknistä tilaa, ruokalaa tai vastaavaa, sitä voidaan muuttuvan väestörakenteen ja palvelutarpeen mukaan laajentaa tai supistaa ja tuoda uusia moduuleita tai viedä pois. Seuraavaksi tarkastelemme Järvenpään kaupungin valitsemaa toimintatapaa opetuskiinteistöjen elinkaaren hallinnassa. Ja tämä on nimenomaan nyt Teijotalojen urakoitsijan näkökulma tähän aiheeseen. Järvenpään kaupungissa kärsittiin opetusrakennusten sisäilmaongelmista ja oppilasmäärän kasvusta. Ja tämä aiheutti akuutteja lisätilan tarpeita. Peruskorjattavia kiinteistöjä oli useampi jonossa. Järvenpää ei ole kuitenkaan lähtenyt hankkimaan väistötilatyyppisiä lyhytaikaisia moduuleja, vaan on halunnut kauaskantoisemman ratkaisun, joka palvelisi kaupungin tarpeita myös pidemmässä juoksussa. Kaupunki onkin investoinut pysyvän rakennustavan mukaisesti toteutettuihin siirtokelpoisiin puumodulikouluihin. Nämä siis vastaavat tekniseltä, laadultaan ja iältään pysyvää rakennusta. Jo hankesuunnitteluvaiheessa on painotettu muuntojoustavuutta ja mahdollisimman hyvää sisäilman laatua, sillä sisäilmakierre haluttiin katkaista pysyvästi. Puumodulikouluilta vaadittiin korkeaa sisäilmastoluokkaa, unohtamatta tietenkään katkeamatonta kuivaketjua. Yksi sisäilmaongelmista kärsinyt rakennus oli Oinaskadun koulu, jonka vaurioiden korjaaminen olisi ollut lähes mahdotonta ja sittenkin olisi jäänyt vielä epävarmuutta, oltaisiko niistä sisäilmaongelmista päästy eroon. Vanha koulurakennus päätettiin purkaa ja rakentaa tilalle uusi modulaarinen päiväkoti ja koulurakennus julkisen kilpailutuksen kautta. Oinaskadun päiväkotihankkeessa päiväkodin ja koulun rakennuskokonaisuus muodostettiin uusista käyttäjän tarpeen mukaan suunnitelluista Teijotalojen tilaelementeistä sekä parisen vuotta Järvenpään opetustarpeita palvelleesta Vihtakadun puumodulikoulusta. Tämä Vihtakadun puumodulikoulu on 3 muun järvenpääläisen opetustilan tavoin jo aiemmin ollut Teijotalon tuotantoa. Vihtakadun moduulit siirrettiin Oinaskadulle ja liitettiin osaksi uudisrakennusta.
Oineskadun hanke oli kaikkiaan aika nopeatempoinen, sillä samanaikaisesti purettiin vanhaa koulurakennusta tontilla. Päiväkodin uudismoduuleja rakennettiin Teijotalojen tehtaalla ja Vihtakadulla aiemmin palvelut modulikoulu siirrettiin siinä sivussa uuteen sijoituspaikkaan. Koko rakennuskokonaisuus on siirtokalpoinen ja se täyttää teknisesti pysyvän rakennuksen ohjeet ja määräykset. Uusiin 3000 hengen tiloihin on sijoittunut noin 290 lasta, 7 päiväkotiryhmään, 2 esiopetusryhmään ja 4 perusopetusryhmään. Rakennuksen liikuntasali ja puuhapaja soveltuvat hyvin myös iltakäyttöön. Päiväkodin johtajan sanoin uuden Oinaskadun päiväkodin ja koulun tilat ja pihat ovat innostavia oppimisympäristöjä ja palkitsevat lapsen ja nuoren luonnollista uteliaisuutta ja liikkumista. Päiväkodin tilat antavat mahdollisuuden monipuoliseen leikkiin erilaisissa ryhmissä. Tilat ovat joustavat ja muunneltavissa eri käyttötilanteisiin. Järvenpäässä kaupungin kohteiden rakennuttamisesta ja ylläpidosta vastaava mestaritoiminta huolehti rakennuttajan tehtävistä tiukalla ja ammattitaitoisella otteella, ja heidän mukaansa kokonaisuus pysyi haastavasta suhdannetilanteesta huolimatta aikataulussa ja budjetissa. Muutama sana vielä loppupäätelminä. Pyrimme Teijotalolla tarjoamaan asiakkaillemme vaihtoehdon tilapäisten väistötilojen pitkittyneeseen ja kalliiseen käyttöön. Tilapäisiin väistötiloihin palaa sekä aikaa että rahaa, joten esitämme aina kysymyksen, että miksi hankkisitte tilat vain väliaikaisesti. Hankkikaa mieluummin suoraan tukevuutta, jämeryyttä, näyttävyyttä ja räätälöitävyyttä. Ja tehkää positiivinen ilmastoteko investoimalla modulaariseen muuntojoustavaan puurakentamiseen. Ja jos vielä mukaan liitetään aito siirtokelpoisuus, niin investointi on entistä turvallisempi. Tapahtuipa kunnan väestörakenteessa tai yrityksen asiakaspohjassa millaisia muutoksia hyvänsä. Kiitänkin tässä yleisöä ja Byggd Smart Virtuaalitapahtuman järjestäjiä. Kiitos ja tapaamisiin.